Kuusakoski. Te laulatte valtavan kauniisti. Nyt on näin, että vaikka nostetaan tätä äänenpainetta kuinka kovalle, niin se ei välttämättä ole pois siitä tunteesta ja laulun kautta välittyy, eikä vain jatkaa. Useimmiten toisin päin. Ja nyt on tässä meillä on sellainen hauska keikkaketju, että kahdella keikalla peräkkäin Porissa ja Lahdessa, niin ihmiset ovat nousseet seisaamaan laulamaan tätä, mikä tietenkin näin laulutekoisesti on paras ratkaisu, koska se saat parhaimman tuen sille äänen tuottamiselle. Eihän voi tietenkään vaatia teiltä tuota samaa. Vau, tämä on jotenkin valtava hieno. Luuletteko, että tästä lähtisi vähän enemmän ääntä? Tuo ei kuulosta yhtään vakuuttavalta. Mitä? Lähtikö tästä enemmän ääntä? Nimittäin kun me huudatte ja laulatte kuinka lujaa, niin me ollaan ihan turvassa täällä lavalla. Meillä on korvasuojaimet, kuulosuojaimet, tällaiset häpsyttimet täällä korvassa. Ja joten äänenpaineinen ja huutonne ja laulunne volume ei satuta meitä, kun ollaan turvassa. Kokeillaanko vielä? Lopussa pääsette juurikin sinne, minne pitää mennä. Jos niin juuri näin, niin me aloitte lähdetään, pidetään tuo äskeinen taso ja aloitetaan alusta. Ja voimistetaan sitä vielä loppua kohti, niin päästään sellaiseen pisteeseen, että biisi jatkuu. Vai mitä?